ja Jussi Mäkelä. Tuomarina tänään Lauri Kruuttila ja Lauri Korjaa. Ja korjataan siksi maalivahti 35 Werneri Karppinen. Karppinen, puolustajat 3, Richard Penninen ja 12, Juha Vuorisalo. Hyökkäjät 8, Juuso Tani, 18, Mattias Kyllönen ja 9, Tomas Kevanen. 39, Janne Ranta liittyy, puolustajat 20 ja 44, Topi Viljanen. Hyökkäjät 73, Arvika Mäkin liittyy, 11, Miika Raittinen ja 67, Eri Heikkilä. Maukkaasta alakarta annoksista ja pizzasta nauttien. Muista myös maukkaat arkilounaamme linja-alaisemman kahdekassa.
Hakkinen. Syöttäjä 44, Topi Viljanen. Maali syttyy ajassa 2:23. Ajassa 4:14 Luja HT numero 71, Kalle Pelli, 2 minuutin rangaistus, syy kamputus. Lujan kiekkoilua tukemassa Kesport Kuittinen. Joukkue täysin lukuisen.
puhu. Olet aloittanut keskikulkosta vaikka vaivoin paikka sun tuota. Joo, tietenkin. Lataa Vivo-puhelimeesi, niin tiedät mihin on varaa. Lisätietoja vivolompakko.fi.
ajassa 9.26, siis numero 5, Vili Mattila, 2 minuutin rangaistus, syy väkivaltaisuus. Ja samassa ajassa Luja, numero 61, Joonas Immonen, 2 minuutin rangaistus, syy väkivaltaisuus. Joukkueet ovat tasavajaa. Lauttumista löydät alueen laajimmat päivittäistavaravalikoimat. Tervetuloa ostoksille. Monipuolinen valikoima uusia ja käytettyjä autoja. Autotalo Pelttari, palveluna perheyritys Porissa ja Raisiossa. Luja HT:n toinen maali. Maalintekijä nimeltään Nieminen. Syöttäjä 71, Kalle Pelli. Maali syntyi ajassa 10.51. Täysilukuiset. Älä jää paitsioon. Suki säästömarkettiin. Sä säästät euroja.
Ajassa 12.28, James numero 5, Vili Mattila 20 rammautus, syy Kuitovili. Lujahoitteen kolmas maali. Maalintekijä numero 13, Lauri Metsämäki. Syöttäjä 67, Erik Heikkilä. Ja 73, Ari-Pekka Mäkinen. Maali oli ylivoimamaali, jossa syntyi ajassa 13.50. Ravintola Vanha VPK tarjoaa maittavan lounaan ja tilauksesta muut ruokailu sekä juhlat. Luja HT 4. maali. Maalintekijä numero 67, Erik Heikkilä. Syöttäjä 36, Arttu Puputti. Maali syntyy ajassa 14.58.
sähköisen tunnelman takaa. Sallilla energiaa. Mä yritän tehdä tuolle kuvan tarkennukselle jotain edellä tauon aikana. Kotijoukkoita tukemassa ja kannustamassa. En tiedä mistä johtuu, mutta ihan perseestä se. Noja HT, viides maali. Maalin tekee numero 36, Arttu Puputti. Syöttäjä 61, Joonas Immonen. Maali syntyy ajassa 17.02. Uusi Arttu Puputti. Syöttäjä 22, Niko Jalonen. Maali syntyy ajassa 17.19.
käynnisti johtunut ensimmäisen erän viimeinen peliminuutti. Se oli tämmöinen peli, niin ei haittaa, vaikka vähän meni kohdistuksen perseelle. Nähdään toisessa erässä.